pikkumyy ja muumipeikko pikkumyy ja muumipeikko pikkumyy ja muumai sillis sillollis lallalla muu vittu seuraksesi taikapilvi Hantarohan on nyt vain hiukan Tuolla on Muumilaakso. Onko se täynnä ilkeitä olentoja? Ei minun tietääkseni. Mitä? Tietääkö pikkumyy, että hänen sisarensa palaa? Älkää unohtako matkalaukkuanne. Tämä matkalaukku on meidän. Eipäs ole. Niin on. Onko joku paikallinen poliisi? Anteeksi herrat, konstaapelit, mutta voisiko turskauttaa ripulipaskat persereistä kasvoillenne? Huoneesta kuului pelkkää pihi. Me luulemme, että tulot ovat paskaa. Etteivät ole tuhopolttajia. Hyi, möm. Jaa. Mikä nyt on? Se tulee. Niin tuleekin. Kuka kumma tulee? Se on kammottava. Kammottava. Se mör. Tiedätkö sinä siitä? En. Älkää pelätkö. Mutta jos se on hirvi... Te kaksi huoraa menette teurastukseen. Lukitkaa kaikki ovet. Aseet käteen perhelle. Ei. Aseet käteen perhekallis. Sillallis. Sillakal. Ei. And I want it now. Huomenta, poika. Tästä lähtien minä puhun aina totta. Isä, tämä on make... Mamma. Mitä sinä etsit? Kyrpääni. Anteeksi, mitä? Kyrpääni. Kulje vain avointa tietä. Mörköjä ei ole olemassakaan. Ei ristin sielua. Jumalauta! Eteenpäin. Jäin. Niin. Siinä se on. Hei kaikki. Lähde ennen kuin lasken 10. 1, 2, 3, 4.
kunnossa. Katsokaa maata. Nämä ovat niitä mörön eilisiä tekosia. Mitä nyt? Tuli mieleeni, että teillä oli täällä joitain ylimääräisiä asukkeja. Oli. Tiuhti ja viuhti. He muuttivat pois viime viikolla. Veljeni aikoo hypätä kallion kielekkeeltä. Lol. Sekin on jo jotain. Niisku, hyppää, älä hyhälä. Älä hyhälä. Voiko siipiin luottaa? Totta kai. Oletko koskaan maksanut RER-palvelusta seksillä? En ole. Valhe. Eivät linnutkaan putoile taivaalta. Jänis. Mitäs tuo muka sitten tarkoitti? Sitä vain, etten tahdo sinun työntävän yhtään mittaa isoa muunaa minun asioihini. Nyt mentiin! Onnea katkaan! Oi, mikä se oli? Köydestä piti vetää. Sekin on tietysti mahdollista, että... Kaikki alkoi siitä, kun mä lopputilin sain. Tässä on 2 kiloa sieniä! Sinä olet halaniaan. Hän putoaa, jos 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 putoaa. Kiinteistöhuollossa on paljon asioita, jotka tulee ottaa huomioon. En tiedä. Varo, ettei haisuli ole pannut siiliä. Rubiini on minun suussani. Tämä alkaa käydä hermoilleni. Jinellomre hermoilleni. Jinelleni. Jini. Kiitos, en olekaan saanut 85 vuoteen. Hauskaa. En ole koskaan nähnyt tällaista. Haluatko samanlaisen? En. Tällaisia näkinkenkiä on vain 4. Eikö käyrä varmasti ole liian painava? Kyllä minä selviän. Minä soitan huuliharppua sen aikaa, kun askartelet gramofonin parissa. Olisikohan tämä sopiva tanssikappale? Elolle. Rakkaat rippileirilapset, onko kaikilla makuupossi mukana? Ja haista